Miksi sä mut tänne kuusipaskametsään toit? Meidänhän piti pitää piknikki. Eikös vain? No joo, mutta ei meidän minnekään hevonperse Suometsään kuulunut mennä. Mutta eihän tällä niin paha ole olla. Hey, Niinhän. can I eat you please? No voi vittu. Nyt joku saatanan zombiäis aikoo syödä sun ruman paskanaaman. Hei, saanko mä syödä sen? Please. Voisin korjata tämän koko paskan. Siis. Täh. Ai niin, sä oot sellainen kannibaalipaska. No syö pois vaan. Nom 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 nom. Hey, you ugly pumpkin shit. What are you doing? Mä syön sut nyt. Nom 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 nom. Vau. Toi on niin just. Oh my god, it will eat me. Hell. Nom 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 nom. No miltä maistui? En saanut syötyä. Voi vittu, nyt meni vitka mahdollisuus, saatana. Ai saatana, apua. Jumalauta, nyt tänne saatana. Hei, jos tykkäsit niin laita kommenttia. Ja jos et. Haista, paska. Nom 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 nom.